Eli täältä valmistutaan prosessiteollisuuden palvelukseen prosessihoitajiksi, eli paperitehtaisiin, kartonkitehtaisiin, sellutehtaisiin, kemialan tehtaisiin ja sitten myös noihin mekaanisen puhdistuksen tehtaisiin, esimerkiksi vaneritehtaisiin. Tämä opiskelu on tosi monipuolista. Tää tehdään monia eri asioita paljon, eli opiskellaan paljon teoriaa ja paljon tietokoneen kautta tehdään se. Sitten on laboratoriotöitä, sekä kemia-alan laboratoriotöitä että noita paperimassaan liittyviä juttuja. Ja sitten on mekaanista kunnossapitoa esimerkiksi. Semmoinen perus kiinnostustekniikka on hyväksi. Ja sitten noita luonnontieteissä semmoinen kohtuullinen taso, eli matematiikka, fysiikka, kemia. Perusosaaminen niissä on hyväksi. Työtilanne on ihan kohtuullinen. Ainakin meidän opiskelijat pääsee hyvin kesätöihin, että se on ollut hyvä. Ja valmistumisen jälkeenkin on töitä kyllä löytynyt. Tänne kannattaa tulla kokeilemaan ja todennäköisesti sitten kiinnostuu, pääsee hyvään porukkaan tekemään. Opiskelu vaan kerentää.